Me ollaan hienoja ihmisiä. Ainoat ihmiset maailmassa, jotka välittää sääennustuksista. Oletteko huomioon? Kukaan muu ei tiedä, millainen sää on tulossa paitsi me. Mä olin pari viikkoa sitten ulkomailla. Mä katsoin oikeasti, kun kysyin yhden tyypiltä, että anteeksi, millainen sää täällä on tänään? Niin se ei tiennyt. Voitteko te kuvitella? Mä katsoin sitä, mä olin silleen, että no, miten sä voit siitä suunnitella sun päivän? Ja sit sä tiedä monen sataa vettä, hei! Kuka on sun Juha Föör? Kuka kertoo sulle Helle varoituksen ja... Halla varoituksen? Mistä sinä tiedät, ettei talvi yllätä? Ollaan niin sääorientoitunut kansa. Ja se näkyy hyvin siinä, kun me tullaan ulkomailta takas, niin ensimmäinen asia, mitä meidän kaverit haluaa tietää, ei ole se, että no millainen, et oliko siellä hauskaa. Mä olisin, no millainen sää siellä oli? No mitä väliä sillä on, mutta sillä on oikeasti merkitystä, koska sit niitä muita ei, että jos siellä oli, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, koska sit jos siellä oli huonot kelit, niin muita ei ota päähän se, että niillä ei ollut varaa lähteä mukaan sun. Ja sit kun me tullaan takas, niin mikä on ensimmäinen asia, mitä me oikeasti halutaan tietää? No millainen sää täällä sitten oli? Mikään ei murra suomalaista sielua enemmän kuin se, että sä oot ollut ulkomailla ja täällä on ollut aurinkoista!